Come back, please come back. I need you so. Don't go. Come back. Please come. Need you so. Tervetuloa meidän sunnuntaiseen enkelikonserttiin ja esiintymässä on Antti Aalto. Ihana Anita dekotyö kristallikulojen kanssa ja me ollaan tuolla Valkeassa, eikö niin? Joo, Lielahdessa Tampereella. Lielahdessa Tampereella kello 2 päivällä ja liput on 15 €. Pidetään konsertti, musiikkia, sitten meillä on vähän tanssia, irrottelua, kevyttä yhdessäoloa siinä loppuun. Eli tervetuloa mukaan. Ja tervetuloa.